Joo, se on ihan turha yrittää tuonne mettään lähteä. Täydessä varustuksessa. Muutama 100 metriä yritin tosta mennä. Ja se erämaa voitti. Ihan mahdotonta. Mennään Rovaniemelle silloin tien vieressä. Tien vieressä se kotona, mistä lähettiinkin silloin. Pari viikkoa sitten melkein. Ihan poikki. Alle kilometrin menty. Puoli metriä lunta. Suurin piirtein polviin asti. Vähän ylitä. Näin metson tuolla. Lähti karkuun. Kaunista on. Ja ollaan täällä Ylitornin ja Rovaniemen välillä jossain, en tiedä tarkalleen missä. Muurolaa varmaan 50 kilometriä. Olisiko sitäkään enää? Oli yötä tuossa parkkipaikalla, tuossa tommonen levähdyspaikka, niin siinä keitteli illalla kahvit. Ja aamulla sama juttu. Ja auto jämähti siihen taas kerran. Sitä ei ole tehnyt taas moneen päivään, mutta nyt taas on. Toivottavasti nyt menis kohta siitä ohite joku, niin päästäisiin sinne Rovaniemelle sitten ja takaisin Ouluun. Yhden ilotulitteekin kokeili tossa. Petopeloke. Aika naarittava raketti, mutta kyllä se nyt haetaan, jos joku tulee. No, 2 viikkoa ollaan oltu Lapissa. Paljon nähty. Ruotsissakin käytiin. Joo. Hauskaa on ollut. Uusi vuosi luuleessa. Saa nyt nähdä kuinka käy. Joutuuko Miertielle? Tänään jos ehtis käymään pesuun, niin vois käydä Rovaniemellä baarissa. Pienet humalat ottaa. Tai sit vasta Oulussa. Olisi yksi kantopaikkakin siinä. Siihen perjantaihin ehtisin. Onks just taas akku loppu? Et kestä pakkasta näköjään. Joo. 7 minuuttia sanoo. Vaikka se on täyteen ladattu, mutta ei kestä kylmää tuo syystä. Parempi homma. Vettähän siellä kyllä pitää nähdä. Harmi kun ei tullut se Metso-videolle. Ja sillä koko ajan melkein näkyy. Joo. Good night.